meillä maailman vahvimmilla miehillä on tärkeää tutustua eri maiden ruokakulttuureihin. Mitään en oo ottanut. En oo ottanut mitään. Se, joka sanoo, että on ottanut, niin... Joskus kisat saattaa olla jopa Kiinassa asti. Tänään minä vien Markun syömään kalaa. Ota kalaa. En ota. Ota. Soppaa. Kuumaa. Markku, syö kalaa nyt. Hardsport. Syö nyt kalaa. Asu. Japanin maailman vahvin mies. Nandroloni. Söi tämmöisillä tikuilla. Se on ihan kätevä. Ikinä en oo tikulla syönyt. Ne, joka sanoo, että on tikulla syönyt, niin... Kato. Japanin maailman vahvin mies näytti sen niin näppärästi se. Pannaan peukalo ja etusarven väliin. No. Ei tässä harukota tarvitse. Nandroloni. Ei oo mausteita yhtään. Anadura. Primo teston. Markku. Ilkka. Tilataanko lasku? Otetaanko?